Tervetuloa kanavalle. Ja mulla onkin taas tälläkin kertaa Petteri Kallonen vieraana. Ja meillä on keskusteluna aivan tuore asia, nimittäin Paavo Väyrynen. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos oikein paljon. En tiedä, onko henkilö niin tuore suomalaisille kasvoille, mutta ehkä tässä jutun juonessa on vähän semmoista tuoretta uutista, vaikka sitä ei ole ehkä virallistettu vielä. Kyllä, siis tänään kello 16 piti Paavo Väyrysen kannattajayhdistyksen, tai mikä se systeemi onkaan, niin saada kannattajakortteja 20 000 kerättyä, mutta ne tuossa iltapäivästä jo ajoissa sanoo, että ei tule mitään, ettei millään saada kasaa. Siellä ei ollut puoliakaan niillä. Ja hän ei ollut ainoa, Laura Huhtasaari oli tai Laura Huhtasaaren sisko Saara Huhtasaari oli toinen sellainen. Ja näistä se järkevämpi on Paavo Väyrynen, sanalla sanoen. Eli sitä periaatteessa ei ole niin kuin julkaistettu vielä varmasti, että saiko Paavo niitä tarpeeksi, mutta kaikki olettaa kyllä sitä, että ei. Ei, kun Paavo on myöntänyt sen, että ei. Että kiitoksia kaikille. Kiitoksia kaikille. Ja se oli jo kello 13, ja he totesi sen, että se ei tule. Siellä on puolivälissä suunnilleen ollut, niin ne totesi, että ei tule. Ja siellähän oli tämmöisiä tärppejä, että jos saat 10 kannattajakorttia, niin saat yhden Paavon kirjoista ilmaisiksi. Jos saat 100 korttia, niin 10 kirjaa ilmaisiksi. Ja sitten niillä on kauhea arvokulma. Okei, mutta tiedättekö, tämä oli kyllä todella hauska, jos mitä mä katsoisin tuolla TikTokin puolella, niin Paavohan piti omat linnanjuhlat, koska häntä juu, ei kutsu. Kyllä piti, juu. Mitä mietteitä tota herättää sussa? Joo, ei, mä pistin siitä pienen videonkin tuonne Lyhkäsen videon, muistaakseni tein siitä omalle kanavalle, mutta hän oli katkera. Hän on pyrkinyt 4 kertaa, tai siis 5 kertaa, 4 kertaa hän on ollut ehdokkaana, siis oikeasti ehdokkaana, ja sitten hän hävisi Esko Aholle, niin yksi silloin, kun Esko Aho oli vastassa Tarja Halosta, niin silloin hän hävisi Esko Aholle, muuten 4 kertaa yrittänyt näihin presidenttijuttuihin Suomessa, mutta sitten kaikkeen muuhun, vaikka puheenjohtajakisoja ja kaikkea muutakin, ja onhan hän ollut puheenjohtajanakin. Mitä sä sanoisit, tai siis sellattiin, niin kun totta kai jokaisella ihmisellä saa olla omat ne, ketä he fanittaa, ja ehdokkaat sun muut, mutta kysytään monesti, että miksi hän, mutta mikä olisi sun vastaus, että miksi ei hän? No, mua rassaa siis se hänen kova pyrkireys. Siis hän on siitä ajasta, kun Kekkonen oli presidenttinä, ja sitten Mauno Koivisto oli presidenttinä, niin hän yritti Kekkosen paikalle, ja se oli semmoista niin rajua se yrittäminen. Kyllä hänellä on hyviä ideoita, mutta hän on jäänne, kaiken kaikkiaan jäänne, ja vaikka hän väittää sivuillaan, että hän ei ole mitenkään Venäjän päälle kallellaan, niin on. Hän silloin, kun sota alkoi, niin hän oli todella kallellaan, ja hän sanoi, että ei missään tapauksessa NATOon, ja pitää keskustella Venäjän kanssa ja kaikkea muuta tämmöistä. Ja kaikki oli sitä suomettuneisuutta häneltä viimeisen päälle. Siis hän on yrittänyt sitä pestä pois näissä presidentinvaalikampanjayrityksissään, mutta niitä ei saa pestyä, koiran karvat ja niin edelleen, mitä liekki, mutta ei oikeasti. Kyllähän on Venäjän kallellaan. Joo, ja totta kai varmasti meidänkin, tai sun niin kuin seuraajakunnasta, kun sieltä on paljon niin kuin poliittisia ihmisiä, niin varmasti löytyy myös heidänkin niin kuin väyrystukijoita tai faneja, niin ei tässä ole niin kuin tarkoituskaan niin kuin mitenkään lähteä niin kuin mollaamaan ihmistä sille, että mitä, et ketä sä fanita, mutta se on vaan niin kuin meidän mielipide ja sitten jokaisella oma. Hän olisi tuonut väriä siihen keskusteluun. Väriä, kyllä. Joo. Huomennahan on siis nyt on tiistai, kun tästä tallennetaan, niin keskiviikkona on ensimmäinen vaalitentti televisiossa.
presidenttiehdokkailta ja sitten on viikon kuluttua siitä suurin piirtein, tämä oli Maikkarilla, niin viikon kuluttua siitä suunnilleen tuossa joulun alla vai oliko se heti joulun jälkeen, niin 27. päivä se taisi olla, niin on sitten Yle TV ykkösellä tai kakkosella ykkösellä todennäköisesti niin toinen tentti ja sitten on keväällä pari kappaletta vielä. Ja tämä on todella hauska nähdä, kun huomenna alkaa sitten niin kuin televisiosta näkymään se vaalitentti, niin se, että nyt ollaan oltu aika rauhallisia siellä, ollaan vastattu niin kuin kiltisti näiden niin sanottujen toimittajien kysymyksiin, ja sitten kaikki on saanut puhua rauhassa, ei ole tullut keskeytyksiä, mutta tiedätkö, kun musta tuntuu, että kohta se alkaa se pieni paine siellä, ja se pieni väittely, ja se, että keskeytetään, koska onko mä aivan väärässä, koska mun mielestä noi on ollut yleensä tollaisia tentit, kun lähestyy nämä jutut. Joo, mä en muista nyt näitä pressavaaleja sillä tavalla, koska mähän on ollut yksissä vaaleissa niin henkilökohtaisesti mukana, koska mä olin Esko Ahon vaalikampanjan IT-vastaava, eli mä tein kaikki nettisivut ja myöskin loppukiitokset Tarja Haloselle onnistumisesta siitä, että hän 50 000 äänellä ohitti Esko Ahon. Aina puhuttu 100 000 äänestä, mutta ero oli 50 000, se oli todella pieni ero. Niin, mutta oot sitä mieltä, että kohta siellä ehkä alkaa niin kuin väittelyt voimistumaan? Kyllä joo, mutta mä luulen, että mä oon sitä mieltä, että siitä ei tule semmoista repivää juttua, koska kukaan ei halua presidentiksi niin kuin repivällä tavalla. Ainoa, mikä sieltä tulee sellainen keskustelun paikka, on se, että miten me suhtaudutaan Venäjään ja Putiniin ja siihen, että pidetäänkö raja kiinni vai ei. Siitä tulee suurimmat väittelyt. Onko siellä sun mielestä ehdokkaissa tällä hetkellä mitään semmoista Venäjä-puolustelijaa niin sanotusti? Ei suoranaisesti. Kukaan ei puolusta suoraan Putinia, mutta siis, että pitääkö keskustella Putinin kanssa ja missä vaiheessa ja pitääkö pitää yhteyksiä sinne, niin siitä tulee keskustelua. Mutta niin kauan kuin sota on käynnissä, niin kauan ei ole järkevää Putinin kanssa olla missään keskusteluissa. Eli hänet pitää eristää kunnolla ja kokonaan. Kyllä. Ja miten sä luulet, että ketä on näistä presidenttiehdokkaista sanavalmis tai valmein niin kuin ehdokas? Että kenellä on se sana hallussa niin kuin, ja, no, vai onko tässä nyt kysymys, koska me tiedetään molemmista mieltä. Nämä on kaikki, siis suurin osa on pinkovia poliitikoita ja mä luulen, että kaikilla on sana hallussa. Ja sitten jos vaihdetaan kieltä siellä, niin kaksi on varmasti täysruotsinkielen taitoisia. Haavisto taitaa kanssa taitaa ruotsin kielen ja todennäköisesti myöskin Halla-aho osaa, on kova kielimies ja osaa myöskin ruotsin kielen. Niin ja totta kai Stubb osaa ruotsia myös. Stubb osaa, koska se on hänen äidinkielensä, mutta hänellä on viisi muillakin kieltä, jotka hän muuten kaikki hallitsee täysin. Eli siis ne on niin kuin huikeat kielitaidot. Englanti. Mä luulen, että Stubbilla on kaikkein paras englannin kielen taito. Ja ties vaikka olisi italiaa oppinut nyt, kun on professorina ollut siellä Italiassa. Joo, sen takia tuo kansainvälisyys on niin kuin siinä Stubbissa, mikä mua se on niin tärkeä. Joo. Se on tärkeä, se on tosi joo, tärkeä. Ja nyt tämän hetken tilanteen mukaan näyttää siltä, että se menee siihen, että entisen ulkoministerin ja Stubbin välillä tulee se kisa käymään, niin kuin Haavisto ja Stubb on niin kuin ne kaksi vastaehdokasta. Nähdäänkö toinen kierros? Totta kai, no, ilman muuta, se on selvä. Joo, ei ole semmoista, niin kuin aikoinaan oli edellisissä vaaleissa, niin oli ylivoimainen tuo Niinistö, ja nyt hän on vielä ylivoimaisen, kun hän on ykköspresidentti kautta aikojen, ja ne prosenttiluvut on niin korkeita, jossain 75-80%, ja se on aika huikea luku niin kuin mihinkään aikaisempaan presidenttiin verrattuna. Mun mielestä toi on pakko sanoa, todella järkevä veto, ja ehkä ihan ilmiselväkin, mutta järkevä veto on jokaisella presidenttiehdokkaalla
He ovat tehneet TikTok-tilin, mikä on oikeastaan pääsääntöisesti nuorille, mutta kaikki tietää, kuinka suosittu TikTok on, ja siellä ei ole pelkästään niitä nuoria. Siellä on myös niin kuin kaiken ikäisiä. Niin se on tosi jännä ollut, että monet on kommentoinut esimerkiksi Alexander Stubinkin niin kuin videoihin, että jos susta tulee presidentti, niin kai sä jätät tämän TikTokin, tai siis pidät tämän vielä ja niin, ylläpidät sitä presidenttinäkin ja tällaista okay. kaikkea. Mutta se on aika hyvä tuollainen mainoskikka. Kyllä, kyllä, joo. Se, siis presidentti, jos niitä tekee siis semmoista niin, että siellä, sit niitä ei niin vaan laiteta, mutta silloin se, joka valitaan presidentiksi, niin hänen kansliansa tulee tekemään sit niitä somepäivityksiä, se on selvä. Mutta sellaista muinoin ollutta semmoista rajua some niin kuin alustan käyttöä sen jälkeen, kun on presidentti, niin semmoista ei tule varmaan olemaan, en usko. Mutta et käytetään, kyllähän Niinistölläkin on jatkuvasti, niin on sekä Twitter eli X ja sit Facebook käytössä. Täytyy kyllä ehdottomasti, jos sattuisi semmoinen tuuri, että Stubbi olisi tulossa esimerkiksi Saloon, kun hän tekee Varsinais-Suomen kierrosta, niin kyllä ehdottomasti jo täytyisi mennä kyllä tapaamaan. Joo, sä et ole häntä tavannut. Mä en ole hän. Ikinä tavannut. Joo. Silloin kun hän oli pääministeri, niin mä kävin morjestamassa ja keskustelmassa lyhyesti hänen kanssaan tuolla Plasassa. Mutta hän on kerran siis haastattelussa sanonut, että pääministeri työ oli vähän semmoinen shit job ja presidentti olisi dream job. Aha, okei, okay, just joo. Joo, kyllä. Hänen kyllä mä uskon, että usko, että me saadaan Stubista hyvä presidentti. Että tietysti voitte kommentoida alle, jos teidän mielestä joku muu presidenttiehdokas on se, joka olisi sitten teidän mielestä hyvä. Kommentoikaa ihmeessä, kyllä. Joo, ja kiitoksia kaikille, jotka on tänne asti katsoneet, ja pistäkää kanavaa tilaukseen. Että silti vaikka mulla on nyt hurjasti tullut tässä viimeisen viikon aikana, niin varmaan kohta 100 uutta tilaajaa, niin uusia tarvitaan, ja keskustelua kaivataan ja kommentteja. Kiitoksia. Niin, ja me voidaan pitää niin täällä Eskon videoissa, mitä on nämä presidenttivaalit, niin oma tämmöinen presidenttivaalitentti väittelytuokio, että me olemme tietynlaisen, tai mitä me toivomme luultavasti presidentiksi on Stubb, niin totta kai saa tulla myös niin kuin sanomaan oma suosikkisi. Kyllä, ja kyllä. Miksi? Tai kyllä. Niin. Kyllä. Miksei? Kyllä näin. Juuri näin. Kiitoksia paljon ja palataan asioihin. Moi. Kiitoksia. Morjes.